Sieltä se vaaran takko. Aurinko pilkistä. Tuossa on aika korkea mäki. Että se, muuten se näkyisi jo ihan hyvin tänne. Näkyisi ihan hyvin tänne jo. Tänne jo tuo aurinko paistaisi ihan jo hyvin, kun vaan ei tuota olisi tuota. On se paistanut tuossa joku aika sitten tänne ihan. Jaha, siellä ne isot kalat oottelu. Siellä ne oottelua pelastaa. Siellä ne on. Joo, terve vaan. Ruvettavas kokeilemaan, mitä siellä on. Vai onko tyhjää? Saattaa se niinkin olla. Saattaa se niinkin olla, että sillä ei enemmän sitä kalaa ole. Sitten tämä nyt on toiminut. Ei ole jäätänyt, vaikka on toistakin taas sitä pakka. Ei ole jäätänyt. Hyvä. No. Se nyt katsottava kyllä, kun en viimeksikään kahtelut kokkelin vaan tästä kulukkista, tästä marusta. Ja siellä varmaan kyllä ehkä on, mutta katsotaan. Jaha. Jaha. Pitäkö lähteä ongelle, jos ei tule kaloja, niin sieltä saattaa saada paremmin. Tuosta vuoren juurelta siinä on hyvä onkipaikka, mutta se on liian aikaista ongelmaa. Kevääs, talves, liian aikaista talaa. Siitä minä saan 9,5 sarroman ahvenen viime keväällä.
tulee nyt kalaa. Tässä on hirmuinen reikä. Tällä verkolla ei tiedä mitään. Tässä on toinen niin reikä muistoksen tuosta vähän matkan päästä. Jos tuommoinen reikä tulloin, se kärsii koko verkon ryhti, niin ei sillä saa sitten mitään. Mitenköhän se, mitenkä minä ahti oltais kaveriloita nyt, että sinä suostuisit antamaan mulle kaloa. Ei ollut yhtään kalaa. Tästä kun käpi kerran näin hyvin kaloja, niin minä otan tuolta varsinailta kuhapaikalta ensi kerran verkon pois. Tulla liikkoa kaloa. Tosiaan sielläkään ei ollut nyt mitään. Kävin tuossa vedikasemassa ja tässä ei mitään, että nyt liikkuu niin huono, että eikä tuonne aioo tuonne monen kilometrin päähän. Niin tää ottaa ensi kerran sieltä pois verkko ja tuossa 3 metriä korkea verkko tähän pyytämään tuonne päähän. 50, tässä on nyt tuu 55, niin se ei kyllä ota monta kalloa. Niin toisi tuolta sen 3 metriä korkein verko, ei siltä enää kuljettaa puhaluun. Tai tänne. Meni sen tuonne piehän. Se yltää melkein tuohon luokukkeelle yltää, niin ruttais kalaa liikkumaan, niin siitä saattais sitten siitä verkosta kyllä saa. Jotta. Tämä se on se minun varma paikka, tämä hyö. Ei ole tullut yhtään kalaa. Vai tuliko tästä piekkaa? Olen varma siinä suhteessa tämä minun paikka, että tästä ei tule varmasti kaloa. Nyt aina. Minä ei kyllä sanonutkaan, että oliko se varma kalapaikka vai kalattomuuspaikka. Minä vain puhuin varmasta paikasta. Minua on nyt helppo, mun kalamiehen on helppo muutella näitä. Nyt on semmoiset, että minä puhuin varmasta kalattomuuspaikasta. Joo. Ei se minun vikaa ollut. Mitä mä kun jälkeenpäin muistelen, että niinhän minä puhuin. Että se on varma kalastaminen. Siinä on monta etua, ei tarvi. Putsa takkaloja ja eikä se muutenkaan se kalaruoka, ei se oo. Ei se oo oikein terveellistä joka päivä siinä. Ei oo terveellistä.
Minä kyllä olen joskus syönyt viikon ajan enemmän, niin joka ikinen päivä kauan. Kun tää milloin tullut. No. Joo. Vaan on täällä niin hieno ilma, että mukava on. Aha, tuohon vähän lunta. Lunta, niin se ei tiedä. Nyt on niin lämmin ilmassa siellä. Paljon tarvii, kun se on jäänyt. Joo, tota. Semmonen oli. Semmonen oli tämä kalari. Nämä on hyvät tässä. Tämä on tässä kalarin yhteydessä tämmöset. Lämmittää kummasti. Varmaan on ongella keväällä hyvää tämmöset. Muuten niin on hirmu hyvä tämä haalari. Haalari ei kastu pahasti ja minä tämän ostin tuossa joulun jälkeen. Alle 100 sen maksa, mutta on näin halavaksi haalariksi niin todella hyvä. Eikä tule kylmä. Tuntuu, että tällä tuulellakin niin ei tule eikä kelkalla ajassa tuule yhtään läpi. Nämä on kyllä hyvät tässä. Vaeltaja haalariloita, niin se tekee aika hyviä vuotteita ja eivätkä ole kalliita. Kyllä näitä haalariloista taisi paljonkin maksaa, mutta olisihan ne sitten vielä parempia. Tämä on ihan hyvä. Kyllä. Koitelko nyt syödä jotain muuta, kun ei sitä kalloa tullut, vaikka perunoa ja semmoista. Peruna on hyvä. Kyllä tältä vielä, kunhan se ruppee liikkumaan, niin saattaa olla 5 haukkeja kerralla. Nyt on tosiaan nollassa.
aina se on kyllä tämä tammikuu ja helmikuu vielä. Ja syksyllähän se olisi joutu sitten tuossa marraskuussa verkot, niin eihän se sopi mihinkään se kala sopisi. On niin hyvä ilma kyllä, että ei kyllä käsiäkään kylmä yhtään, vaikka on toistakymmentä astetta, mutta se on niin lämmin. Ei lämmin kuin tuota tyynessä. Pikkusen sattaa semmoista pakkaslunta. Jaha, nytpä pitää lähteä semmoisiin muihin harrastuksiin. Kun esimerkiksi kahvin juontiin ja istuskelemaan. Ja huillailemaan. Meinasin kyllä käydä tuolta suolta punniin jonkun eilen oli, mutta eihän sitä ole kehannut lähtenä. Siltä vielä saisi muutaman puun haittua. Pakko olisi käydä, kun mulla on siinä tuossa valvetissa on se vinssi. Vinssi, niin sais lingon sitten siihen. Mä valmettiinpaan kuitenkin, niin se lingon ei tarvitse ketjuja panna siihen nelivettoon. Sen saa sen pihan lingottua. Minä en ennen muutaman vuoteen otta piätietä lingona, se on nyt vieralla ollut, niin, mutta kun piha on siinä, niin se on valmetilla kätevä lingota. Mullakin on sivistyksessä nyt aika paha aukko. Paha aukko, kun en oppiasi sitä linkkomisvideoa tekemään, kun on perinteistä linkkomisvideoa, kun ei ole ollut lunta. Olisihan sen voinut tehdä ilman luntakin, mutta siinä vaan ei näe sitten tää lumeen lentämistä. Joo, kyllä mä tien sen. Tien sen linkkomisvideo ihan perinteen takia. Ne tekee kaikki tupettajat, joilla on raktori, niin sen linkkousvideo, kun minä en ole tehnyt milloinkaan vielä. Olen minä kyllä lingona, mutta en ole tehnyt video. Nyt minä ajattelin, että minä sen tien. Pitäisi panna sen valmetin jälkeen, kun kävis ne. Mulla on ehkä siinä suolla, mitkä nyt saisi. Voi kestekin nyt se suo kyllä ajella jonkun verran, kun se on lunta, niin se kannattaa se semmoista karkeita lunta tulla pohjalla. Pitäisi käydä kokeilemassa. Siellä olisi vielä, mitkä saisi, niin semmoinen 6-7 runkkoa. Mutta jos ei tule otettua, niin pitää sitten antaa olla ja tehdä polttopuukset. Niin näistä asioista ei pii ottaa ressiä. Eikä yleensä pitäisi ottaa mistään asioista ressiä, se kun ei auta yhtään se ressi ottaminen. On joskus tullut otettua ja vielä. Mut sillä tavalla. Nyt minä lähden sinne kahvinjuontiharrastukseen ensimmäiseksi. Joo, kiitoksia vaan.